Moi! Mä oon Ella Aurora ja hyvää joulua! Tänään on nyt siis jouluaatto, kun mä kuvaan, ja tää on nyt tosiaankin mun nyt tämän vuoden 2025 joululahjojen esittely. Mä en tosiaankaan tänä vuonna kuvannut mitään jouluvlogia tai My Dayta jouluaatosta tai mitään tällaista, mutta mä kuitenkin haluan näyttää teille mun joululahjat, niin tehdään tämmönen perusjoululahjojen esittelyvideo. Elikkä nyt on jo tosiaankin niin kuin sanoin jouluaatto. Ja nyt mä oon tän niin äidin luona. Huomenna joulupäivänä mä käyn iskän luona. Sieltä mä ollaan yleensä ainakin saatu lahjoja, niin mä laitan johonkin tähän videon sitten kohtaan erikseen mahdollisesti jotain klippiä tai pätkää sieltä saamista lahjoista, mutta nyt ainakin nämä äidiltä saadut lahjat. Elikkä aloitetaan vaikka näistä, eli muumikeksejä. Nämä on tosi hyviä. Yhdet mun lempparikekseistä niin kuin ever. Sitten tietysti ihan perussuklaata. Sitten tämmöiset joulusukat. Sitten ja toisetkin joulusukat. Sitten tuli tämmöiset nahkahanskat. Tämmöistä materiaalista aivan hienoa. Mä en tiedä näytti sitä, mutta tää on tämmöistä niinku lampaan villaa, äiti sanoi. Eli voi siis hyvinkin lämpöiset olla. Ja nämä on hyvät justiin tuohon autolla ajamiseen. Mulla ei vielä ole ajokorttia, mutta se on niinku tekeillä tai silleen nyt niinkö autokoulu on tässä nyt tekeillä koko ajan, niin varmaan niinkö siihen joulupukki ajattelin. No sitten tämmönen villahuppari North Outdoorilta tai sieltä, niin tämmönen. Ei nyt ehkä ihan kokonaan, mutta tämmöinen. Kuitenkin tää materiaalikin Näinkö mä näytettyy materiaalia teille? Mä en tiedä näkyykö se kunnolla, mutta on tämmöstä niinku tosi lämpöistä tai tämmöstä pehmeetä. Sitten on tämmönen ilmeisesti kaulahuivi, jos tulkitsimme tämän oikein. Tämmöinen pitkä ja totta kai mun lempiväriä eli pinkki. Tää on tämmönen tosi pehmeä ja vaikuttaakin tosi lämpöiseltä myöskin tää materiaali. Sitten tuli tämmönen pinkki tämmönen teepaita. Sitten oli tämmönen pyyhe. Mä en tiedä näkyykö nämä värit kunnolla tässä, mutta tämmönen kuitenkin. Sitten sain vielä yökkärin. Tässä on tämmöset housut. Nää on ehkä vähän tämmöset tumman violetit tai vähän tämmöset ehkä. Tää kamera voi vähän vääristää tätä väriä. Sitten siihen kuuluu myös tää tällainen paita, hieno paita. Sain viime vuonnakin joulupukilta yökkärin. Mut joo, tässä oli nyt kaikki nämä lahjat tällä erää. Ainakin täältä äidin luota. Mä laitan nyt itse asiassa varmaan tähän nyt klippiä tai jotain kuvaa, jos tuli tai mitä lahjaa iskän luota sitten tuli. Mutta joo, tässä oli sekä tää video. Tää on samalla tämän vuoden viimeinen video multa myöskin. Eli hyvää uutta vuotta 2026 teille nyt myöskin tässä samalla.
Ja joo, ei muuta kuin siis hyvää uutta vuotta ja kiitos jos katsoit ja ihanaa jos tykkäsit ja me nähdäänkin sitten ainakin toivon mukaan taas seuraavalla videolla, joka tuleekin sitten mahdollisimman pian. Moikka!